aloitettiin erittäin hyvin ja hallittiin peliä. Mutta sitten vastustaja pääsi vähän kyseenalaisella rankkarilla tasoihin. Mutta sitten toisaalta se punainen kortti, niin en mä tiedä, olisiko sitä pitänyt nostaa siinä tilanteessa. Siitä me sitten hyödyttiin loppujen lopuksi, vaikka tuo toka jakso alku oli semmoista, että tuntui, että me hakataan päätä sen jälkeen, eikä päästä niin eteenpäin. Mutta onneksi sitten alkoi löytyä tiloja ja saatiin tehtyä maaleja. Miten tuolla niin puoliolla lähtiin tasatilanteessa ja ylivoimalla, mitä on sitten kävitti Bobissa läpi? Oikeastaan me käytiin sitä vaihetta, kun meidän toppareilla on pallo, varsinkin laitatoppareilla, että millä tavalla me rakennetaan se tilanne. Tärkeintä oli saada se syvyysjuoksu. Jos pelattiin meidän laitaa wingerille, niin sitten meidän kymppi piti juostaa syvyyteen. Ja sitä kautta murtautua. Se ei toiminut siinä tokajaksa alussa sillä tavalla. Sen takia alettiin miettiä vaihtoja. Mutta onneksi sitten vähän onnekas Kaarna Valtteri sisäterän sijoitus upposi takanurkkaan ja helpotti sitä. Niin, nyt meillä on taas kerran niiden otteluohjelman mukaan, niin meillä on pieni tauko, eli parin viikon päästä palataan vasta seuraavan kerran, niin mitä se joukkue tekee nyt sitten seuraavaksi? Miten tämmöisen jälkeen valmistetaan vielä? Joo, me valmistellaan. Meillä on viikon päästä pelataan U19 vastaan tuolla Eerikkilässä. Ja se on niin kuin meidän valmistaminen sitten seuraavaksi. Ja vielä loppuun, niin onko erityisiä onnistujia tänään joukkueesta? Joo, Kestin Lauri oli erinomainen. Tosi vaarallinen. Pari maalia. Selvä. Kiitoksia. Päästään Teemu Koppiin juuri.